No niin, terve. Hyvää lauantaita ja huomenta. Mennään aamujumppana. Mennään tuo. Ei jos monta ennen. Joo, aamujumppana muutama pylykkä. Ei olekaan niin lämmin päivä vissiin tulossa kuin eilen. Pitää nuokipaa tuosta ainakin nytten pois. Kahtossa, olisiko nämä loput vai lähtisikö viemään omaa rantaan klapia. Sinnekin voisi kyllä lähteä viemään. Se on tosi pieni se liiteri siellä. Kehto on hirmu isova määrä mennä tunkemiseksi. Viep sitten lisää kun tarvii. On siinä vielä niitä puita. Nää pitäisi johonkin. Tästä suoha, että pääsisit korjaamaan tää liiterin asento. No ei sitä vielä pääse. Tää antaa rauta sulla ja kuivaan näin. Pääsis sitten nostelemaan ja oikaisemaan. On niin mutkalat. Tästä näkyy tuo seinä. Miten se kiertää? Tää nurkka on painunut ihan reippaasti. Tää koko höskä on kallellaan. Joo, pitää lähteä nuo viemään nyt sinne. Siellä yleensä kesää aikaa pari tämmöstä satsia mennä. Riippuu tietysti kesästä, miten paljon saa on. Laitetaan ajella varovasti. Yhden kerran laukas tuo takakuupan laukaisulaite. Onneksi on tyhjä tuo kuuppa silloin. Kuopassa vähän hyppäs traktorin. Ei nyt leviää tähän pitkin tietä. On sitä sen jälkeen kyllä rälläköön sitä linkkuu vähän terävemmäksi, vähän eri kulmaan, niin ei se ole sen jälkeen kyllä tipahtanut itseksi. Tässäkin on nyt paikotellen niin aika paljon kuoppia tässä tiellä, varsinkin tuolla mäen alla. Joo, on se vähän tuo yritys on mennyt pattitilanteessa, kun jäisikö sitä odottamaan sitä starttirahaa vai unohtaisiko kokonaan sen? Kun ei se, se on kuitenkin kesä tulossa ja voisi kaikennäköistä tehdä. Mitään ei pääse mihinkään mainostamaan eikä kauppaamaan palveluita, kun ei ole yritystä pystyssä. Ja jos jääkö sitä starttirahaa tähän kuljaamaan, niin se on heinäkuu voi olla ennen kuin tullaan päätös sen. Ja heinäkuussa ei tapahdu sitten mitään, kun ne raastat on lomilla ja tässä on hirmukuo. Voi olla, ettei sen muutaman kympin takia päivässä niin kehtoa jää odottamaan sitä. Joo, 33 euroa päivä ja siitä verot pois, niin ei siihen jää enää. Se on niin mitätön kyllä se starttiraha. Ja tosissaan, kun se on hyvin epävarma, saapko sitä edes. Ja 2 kuukautta mennään niin kuin ihan hukkaan sitten, jos ei sitä tulekaan. Ja vaikka se tulisikin, niin ei ole kummona. Siellähän möksä näkyy. Siihen pääsis uimaan jo.
Tässä on muuten nyt tää meidän hiekkaranta. Näkyy jo. Viime keväänä otettiin tähän 25 tonnia, kun sitä oli tätä hiekkaa. Tässä vääntää tuo jäälaituri. Niin se tuosta auringon puolta ruppee nousemaan irti. Toivottavasti ei hajoa. On tää ollut kyllä kaikki kevät tässä. Ei se oo aikaisemminkaan säikä. Joo, pääsis uimaan ja saunomaan. Arvelin, että täällä on vielä enemmänkin jäät. Tää rannasta sulan. Siinä on sauna. Nukkuma-aetta. Tännehän ne pitää suo. Tänne miten paljon talveksi nostettu rajuu. Täällähän on näin paljon puita. No voi hyvänen aika. Näin hyvä muisti kun meikäläisellä on. Ai ai ai. No ei se pitää mättää tähän osaan ja kipata sitten tuonne ulkotulipaikalle lopuun. Tai siihen viereen. Tietysti ei taas ikinä muista. No, ei se pitää laittaa tänne nyt näitä jonkun verran ja ei näitä nyt takaisinkaan vii. Sitten kipaata loput täällä. Katähän poltteluiset kesällä tuossa. Nuotius. Joo, ne saa olla siinä. Käy vähän sit tarkemmin kahtomassa tätä, kun tullaan siivoamaan tänne. Täällä on kyllä sen verran vähän jo lunta, tässä ei mä pitkä. Pääsee vähän siivoamaan paikkoja ja kylypeen rummauttamaan.
Joo, ei tänne hirveästi kyllä mennä. En ite muista yhtään, onko me sitten viime syksynä tuo? Onko tänne tuonut joku muu? Isä kyllä taas täällä käyvä jonkun kerran, mutta kävikään se. Ei se ole varmaan. Kyllä me on itse tullut, ei vaan muista. Joo, noilla puilla pärjääkin varmasti koko kesä. Jos nyt ei joka päivä istu saunassa. Se on kohta piitsille ottaa aurinko. On siitä jotain hyötyä joskus tästä takaveostakin. Ketterä täällä eikä reviin näitä pihoja. Nää on hyvät nää painokkeet, mitkä tuli viime syksynä laitettu. Vammaksen painot. Ne on kestänyt paikallaankin hitsaukset. Siinä on joku kolme, onkohan siinä 350 kiloa. Just noita pölkkyjä, kun on siirrellyt tuossa pihassa ja kun lähdetään mehästä hakemaan. Ei ole yhtään liikaa. Painavia pölkkyjä, kun tuon kuupalla laittaa niin paljon kuin kestää, niin on kevyt keula jo noillakin. Niin ilman noita painoja ei tulisi kyllä mitään. Jos ajo pienemmillä kuormilla. Yks homma taas pois päiväjärjestyksestä. Siinä on tuossa rannassa ihan hyvä tuo. Siinä on sitä pehmyttä hiekkaa tuossa ranta-alueella ja vähän tuonne vetteen päin. Ja sit siinä on karkea ja kovaa tuo hiekka, sorapohja. Ja ottaa semmosia nyrkin kokoisia vähän pintakiviä, mitkä nyt on, tai ei ole irrallaan, mutta tuntuu sillä pohjassa. Mutta kovaa on pitkän matkaa, että hyvä ranta uija. Siinä on joku luonnon tuo soraharjumännön. Joo. Suop nuo otto sulamista. Ja sit onkin nuo pohjapuut. Sulamista uottoa ja sitten saa tänne. On nuo alimmaiset koivut on vähän huonoja. Koivu mennään niin nopeasti. Oho. Pitäisiköhän loppupäivä ottaa vähän rennommin. On tässä tullutkin tehty. Joo. Pitää nuokin paata pois. Toivottavasti vähän rentoutu. Palataan asiaan. Ei kun morjesta.